Oikein hyvää päivää ja tervetuloa takaisin tänne Kurjan vaaraan. Viime jaksossahan me vedettiin tää vähän tasaisemmaksi. Nyt meidän pitäisi tehdä tähän se pelto. Uusi pelto siis. Sitten täältä pitäisi vähän sen näitä kantoja poistella. Onkos me mitään hyvää täällä alennuksessa? Ei oo. Tämmönen olisi ihan kiva, mutta tämmönen massikka olisi ihan kiva kyllä, täytyy sanoa. 26 tonnia. Pitäisi saada jostain vähän lisää rahaa. Totta noin. No, me vielä toistaiseksi pärjätään tuolla meidän portilla, niin hypätään siihen ja aloitetaan saman tien sitten vaan. Itse asiassa pitää ottaakin toi tosta kärry eestä pois. Kaipat, että se, oho, kaipa se tänne mahtuu sisälle. Joo, tosiaan tossa noin viimeiset kolme jaksoa oli etukäteen nauhoitettu ja oli sen verran siinä aikaa, niin sain ne nauhoitettua siihen, niin tää jaksoa nauhoitan torstaina, että on nyt iltavuoroni, ehdinne iltavuoroni nauhoitella. Saataisko me toi aura tosta perää? Saatiin. Laitetaan meidän äärivalot päälle, niin nähdään. Noin. Sitten. Mikähän kokoinen alue tähän kannattaisi laittaa? Sitä peltoon tietysti mahdollisimman iso. Annetaan sen tehdä peltoja ja aletaan tästä vetämään. Tosiaan joo, mä puhuin siitä tavoitteesta, että mikä voisi olla sellainen endgame-tavoite, niin tämmönen 5 miljoonaa voisi olla ihan hyvä. Se ei ihan heti tuu. Siihen kestää jonkun aikaa, että saa sen 5 miljoonaa, kun tässä kuitenkin on koko ajan vähän jotain kulujakin, että se ei vaan säästy se raha. Tehdään nyt tämän kokoinen pelto. Sitten meidän pitäisi katsoa toi mökin paikka. Se on ollut nyt ihan hyvä tossa, mutta täytyy katsoa, josko löytyisi joku vielä parempi kohta. Parempi kohta sille. Joo, se 5 miljoonaa, niin aika kunnianhimoinen tavoite. Miljoonakin on jo aika paljon, niin 4 miljoonaa siihen päälle, niin se voi olla kyllä. Siinä on haastetta. Siinä on haastetta, mutta ainakin tää sarja tulee pysymään käynnissä. Sitten siinä oli se ehto, että meillä pitää olla niitä lehmiä. Ja sitten kaikki vuokralla olevat koneet niin pitää sitten hankkia omaksi. Että ei olla mihinkään velkaa, että se on pelkkää plussaa. Mun mielestä ihan mahdollinen ja kiva tavoite. Kananmunista tulee marraskuussa ihan hyvin pyrkkaa.
Me itse asiassa tehdään sillä lailla, että sitten kun nämä pellot kynnetty, niin vähän skipataan aikaa. Niin saadaan sitten paras hinta. Pitää vaan muistaa pitää huoli siitä, että kanoilla on ruokaa koko ajan, että saadaan maksimimäärä kananmunia, mitä tulee. Mä latailin tossa vähän erilaisia modeja lisää. Pääsääntöisesti noita eläinaitauksia ja sitten siinä oli jotain farmpäkkejä. Niin, että jatkoa varten, että jos halutaan vähän siistimpää tiiloa sun muuta, niin se on sitten valmiiksi jo latailtu. Ja tosiaan, jos siellä yksi henkilö kysyy, että mistä tämän kartan saa ladattua, niin tää löytyy ihan peli omasta modhubista. Ei tarvitse mitään kikka kolmosia lähteä latailemaan. Noin. Laitetaan sinne toiselle pellolle. Tähän mä meinasin tehdä sen kulkureitin, mutta aika paljon maanmuokkausta joutuisi tekemään. Mä siirtelin lampaan villat tohon, että ja mahtuu uusia tulemaan. Tähänkin voisi tehdä periaatteessa kulkuväylä, mutta kun tossa menee toi tien vieressä, niin oho. Niin en näe sille nyt tarvetta. Mitäs ihmettä? Mielenkiintoista. Rikkakasvi pieni. Mitä ihmettä? Rajoitetaan peltoihin. Miksi tää nyt ei tuu oikea tekstuuri? Hyvin mielenkiintoista. Johtuu kanssa siitä, kun me ollaan itse tehty tätä. Nyt on joku bugi. Koska se ei... Se ei selvästikään halua, että jostain kumman syys nyt tehdä tota. No, katsotaan nyt, josko se näkyis kartalla edes. Kynnetty. Joo, kyllä se kynnetyksi. Se merkitsee, että se riittää mulle. Noin. Mutta vetä se heitän pellon tästä, niin nähdään kohta. Noin. Viimeinen kaistale ja sitten ollaan valmiit. Toivottavasti ei ala kasvamaan uudestaan noita rikkaruhoja, että ei jouduta sitten uudestaan kyntämään. Toi olisi kyllä kiva saada toi tosta. 30 tonnia. Se, että ennen kuin me päästään mihinkään lähellekään 5 miljoonaa, niin siinä menee hetken aikaa. Tuolla nyt jää joku pikku kulma, mutta ei se haittaa.
Tää on tämmönen kunnon talipallon pomppiminen täällä. Sitten viedään kyntöauro takaisin ja nukutaan lokakuuhun, varmistetaan elukoitten hyvinvointi. Ja sitten marraskuu ja sitten onkin kananmunapäivät. Ja kuten kaikki tietää, niin kananmunistahan tulee ihan hyvä määrä pyrkkaa. Noin. Sitten mä itse asiassa vielä vilkasen. Onko tuolla meidän... Nää sivuilla tosiaan pikkusen. Ovet kiinni. Täällä on 18 000 litraa vehnää. Se on hyvä. Mä pystyisin siis laittaa kasvamaan. Tää ei siinä ole järkeä vielä. Elukoilla oli ruokaa. Joo, hyvin on. Ruokaa on. Nukutaan 8 asti aamulla ja katsotaan. Elukat. Kananmunien hinnat sun muut. Taas alkaa tulee pimeä. Noin. 4696 litraa, joo. Pitäisi riittää. Näiltä on. No on niillä vielä ruokaa. Sitten. Kananmunat. Ei oo vielä parhaimmillaan. Onks nyt mikään parhaimmillaan? Ei oo. Ollaan toukokuussa parhaimmillaan. Käydään muuten varmistaa, että sinne mahtuu villaa. Tai itse asiassa vähän nopeammat kengät jalkaan. On täällä vähän villaa tullut lisää. Vettä ja ruokaa löytyy. Ai niin, sitten kasvihuone. Ei saa unohtaa. Siinä on nyt 3000 litraa. Silläkin on vielä vettä. Hyvä. Tämä on vähän haasteellista, kun ei meinaa nähdä, että mihin päin pitää mennä. Noin. Nukutaan tonne 8 asti aamulla. Unohtu kattoo muuten, mikä oli. Mitä oli tarjouksessa? Tilisaldo alkaa näyttää aika huolestuttavan pieneltä kylläkin. Nyt pitäisi olla sitten kananmunat ihan hyvässä arvossa. Kyllä. Katsotaan vielä tuolta. Niitä arvoi 128 tonnia nyt. Missäs ne on? Tossa. Ja joo. Laitetaan aika 0.5.
kärry perää, ovi auki. Meidän pitää vähän muokata, mutta ei haittaa. Jes. Korjataan traktori samalla. Painoa nyt ei tarvitse korjata. On vähän pimiä. No niin, käydään hakemassa 100 000 tili. Jes. Sitten ei muuta kuin lähdetään Espoon laiturille päin. Se tais olla päällä. Jep. Siellähän se. Tästä saadaan ihan kivat pyyräkat, niin me voidaan katsoa, että josko olisi jotain. Ei ollut mitään. Kivaa tarjouksessa. No, säästetään rahaa vähän ja... Miksi nää kaikki pysähtyy? Mä tuun omalla kaistalla. Pelkääks ne mua niin paljon? Ja mä omasta mielestäni ihan hyvä kuski on. Mitähän tässä nyt on? No, ei se mua haittaa. Jos ne haluaa hidastella ja pysähdellä siinä, niin antaa mennä vaan. Hän pysähtyy. Jos mä ajan täällä. Niin nyt ne ei pysähdy. Kai. En mä halua. Menee niin hankalaksi toi ajaminen. Vähän pimeä olisi näin ajaa. Toivon pilari näkyy siellä. Ihan ihme. No ei oo hirveän pitkä jonoka. Vähän nopeampi traktori olisi kyllä aina vähän mukavampi. Oikeastaan täytyykin katsoa sitten, kun ollaan kananmunat myyty, että josko me löydettäisiin jo yksi, tai saataisiin yksi toinen auto, jolla kuskata näitä. Kulkis meinaa vähän nopeampaa. Niin. Sitten katsotaan semmoinen 120 000 fyrkkaa tästä vilkku päälle, niin tietää kaikki sitten, mihin ollaan menossa. Rahaa tulee. 128 000. Taas se alakerran naapuri. Se kyllä remppaa koko ajan. Tämmönen olisi. Muuta täällä ei ole sellaista oikein.
Tää ois tämmönen ihan kiva. Toisaalta tännekin mahtuis. Aika isot tilavuudet. Vähän ei ihan kaikki noin meidän kananmunat mahdu. No, ei se mitään. Ajellaan äkkiä takaisin ja menemme sitten siellä mökillä. Mä tässä vähän ostin heinäpaaleja, niin mä käyn hakemassa ne saman tien kyytiin. Vaihdetaan vaan toi. Tyyppi. Olisikohan ne ollut noita 180 square bailey. Katsotaan. 8 paalia ostin, niin pitäis ainakin hetkeksi lampaille riittää. Ei ollut noita. Noi. Sitten päästäänkin saman tien viemään lampaille. Vähän mutusteltavaa. 64 000 litraa on. Ja maksoi 11 tonnia. Sitten me vähän nopeutin aikaa, ettei tarvii ihan pimeässä tehdä hommia. Sitten meidän pitää tämän jälkeen niin kanoille. Kanoille niin ottaa sieltä siilosta vähän sapuskaa. Mun mielestä ihan hyvän määrän noi kanat tehnyt munia tässä. 100 tonnia eestä, niin täytyykin katsoa, että siinä oli joku kanala siinä, mitä niissä modeissa, mitä mä latailin. Josko sellaisen sais johonkin tänne nätisti? Onhan toi siis hyvä. Paljon siellä oli kanoja. Siellä oli 360. Et jos mä katsoisin sen, missä on 720 kanaa, niin nyt kun on tota fyrkkaa sen verran, niin sais sitten lisää rahaa ja isompaa peltoa ja isompaa konetta. Ja jos totta puhutaan, niin varmaan olisi ihan kiva saada se toinen traktori. Täytetään tonne vettä, mitä se nyt sattuu ottamaan. Eli kaiken. Tankki täyteen. Ai että ärsyttää tuo naapurin. Naapurin nakuttelu tuolla. Jos se laittaa jotain tauluja seinään, niin se on kyllä maailman hitain. Hitain ihminen siinä hommassa. Niin, sitten on tankki täys. Ajellaan Lampolaan. Tonne on tullut yksi palletti lisää lehtisalaattia. Tätäkin itse asiassa katso, koska niillä on paras hinta. Vedetään tää maantiejuna tähän näin. Noin. Liinat auki.
pelkeä ylti tästä. Kärryltä pitää vissi ottaakin tänne puolelle, niin parempi laittaa. Saadaan hyvin sitten tota villaa. Tää on muuten kohta siinä iässä, että ne alkavat lisääntymään. Jaha, te tulitte täyteen. Ei se mitään. Toi tohon ja jäi vähän ylimääräistäkin. No, parempi olla ylimääräistä kuin jatkuvalla syötöllä hakea sitä ruokaa. Aina ei tarvitse ottaa toi merkintä pois tosta paikasta. Untag place. Niin. Lehtisalaatti on parhaimmilla helmikuussa. Tällä hetkellä se on 15 tonnin arvoinen. Ei nyt mikään ihmeellinen. Villa on toukokuussa. Noin. Sitten käydään katsoa tää villatilanne. Tänne on tullut taas 1 tonni lisää. Hyvä. Noin. Sitten me voidaan heittää toi loppuvesi tohon. Mitä sinne meneekään ja noin. Sitten mä mietin mehiläisiä. Hunajahan on tietysti ihan kiva mä semmonen niinku tuotanto. Passiivista, niille ei tarvi mitään ruokia tai mitään. Palatasin siihenkin itse asiassa. Se oli joku modi, joka tuottaisi niinku 2000 litraa päivässä sitä hunajaa. Mihin mä sen laitan? Minkä kokoinen se on? Tuo on hyvä niinku alkaa laittamaan kaikkea, mutta missä se oli? Tois tän kokone. Okei. Siirretään meidän puukärryt vähäksi aikaa pois tieltä. Voitte olla vaikka tässä kämpä eessä, ei te nyt niin isot oo. Teillä on vielä ihan ruoka-aikaa. Joo. Eläimet, mehiläiset ja Redborn back. Noin. Sitten laitetaan, missä se olisi semmonen hyvä pickup pointti. Onkohan tää liian kaukana? On se varmaan vähän. No se on ihan hyvä tossa eessä. Noin. Sitten mukautetaan kärryt taas oikeanlaiseksi ja tajusin justiinsa muuten, että voi tulla vähän kalliiksi, jos me hankitaan uusi kanala. Noin. Jes, jes. Okei, täällä on vehnää 18 000 litraa.
Oh, katsotaan paljon ne kanat imasee sinne. Tää kahtaaks muuten käy tää meidän tila tässä. Okei, eli ne ei ottanut kokonaan, mikä on toisaalta ihan hyvä, että säästyy vähän rahaa senkin suhteen. Meillä on vielä 98 tonnia. Pitäisikö meidän tehdä sillä lailla, että nukutaan joulukuuhun? Katsotaan, tuleeko mitään tarjoukseen. Laskeudu älävää. Noin. Hyvä. Katsotaan, tuleeko mitään hyvää tarjouksia. Jos ei tuu, niin sit voidaan hankkia uusi kanala. Mä tiedän, mä tuhlaan rahaa. Mä voisin ostaa sen yhden pellon. Itse asiassa sitä täytyykin katsoa. Jaha, lumisadetta. Suuri kysyntä Kespro-laiturin elosella. Ei ole mitään, mikä meillä on. Lumitöitä varmaan tarvitsisi alkaa tekemään kohta. Tänään on tullut ihan kivasti. 800 litraa ja hunaja. Paljon sen hinta on? Siitä saa 4 tonnia. Ai että. Kohta on hunajakeisari hommia. Niin. Tänne ei tullut mitään. No. Tässä oli tämä pelto. Se olisi 60 tonnia. Tai 156. Sen mä haluaisin. Vitospelto. Katsotaan. Millään ei taida olla mitään kasvamassa. Eihän tuolla nyt ole. Ei oo mitään kasvamassa. Nää on niin kalliita maa-alueita. Hyhy. Kalliita peltoja. Tää ois semmonen, joka vois ollakin ihan hyvä. Molempia ei saada. Tää pitäis vähän kerätä rahaa. Mietitään, että 19 tonnia olisi villat, lehtisalaatti 17 tonnia, vehnä 10 tonnia. Saatais ne molemmat, jos me haluttaisiin. Saatais varmaan kohtaa isokin pelto. Mutta, meidän ei ole järkeä tuhlata minkäs koko siinä kanalat. Eläimet, kanat ja... Tuonne menee 500. Tää oli jostain... Mä en muista, miksi mä en tykännyt siitä. Siinä oli joku... 120... 40... Tää on vähän kalliimpi tää. 720... kanaa. Tätä ei. 1500 kanaa. Tuonne menee 400 tohosta. Vähän turha iso. Tässä olisi tämmönen, että pystyisi vaeltelemaan vapaana. Evelikin. Ei oikein näe. Sen pystyisi periaatteessa laittaa vaikka tohon. Mutta. Tää on nyt... Mikäs meidän lampaiden tilanne?
Meillä on nyt 120 lammasta. Hunaja on ihan hyvin. Käydään vilase äkkiä. Lammasvillat. Lampaiden villat tosta. Täällä on kaksi niitä. Hyvä. Mitä enemmän meillä on, sitä paremmin meillä menee. Ruokaa niillä oli, koska just laitettiin. Ruoka on tosi hyvin. Vettäkin on. Näitä ikä on. 2 kuukautta. 15. 7 kuukautta. Ne alkaa kohta lisääntyä. Aikuukäät. Kiva, kiva. Moi! Katsotaan, saataisiko me vähän valosampaa aikaa tänne. Noin, toi on ihan hyvä. Portti käyntiin. Sähkötraktori. Come on. Ei tarvita sitä. Mutta täältä me tarvitaan kantojyrsin. Onks mitään muuta? Vähän halvempaa. Tuo 55 tonni, se ei oo ihan halvempi. Mä pystyis tekee kyllä haketta. No, tämä kai se voisi olla ihan kiva. Otetaan tää. Vuokrataan tämä. Koska jos me aiotaan ostaa se yksi pelto siitä, niin niin se sitten tarvitsee vähän rahnaa äkkiä pois eestä. Kunta kyllä tulee ihan kiitettävästi. Tosiaan mä sanoin, että tässä jaksossa olisi pitänyt niitä kantoja jyrsiä, mutta päättää siirtyä seuraavaan jaksoon. Ei. Me tehdään sillä lailla, että käydään hakemaan kantojyrsin. Ja sitten jyrsitään kannot ja pistetään jaksopakettiin. Vähän häiritsee kyllä, että kun ei pysty tuota vetokuormaa käyttää. Noin. Elikkä siis tätä peltoahan mä haaveilin. Se ostetaan. Oho. Noin. Nyt on enää 32 tonnia fyrkkaa. No onneksi sitä saa. Sitä saa lisää sitten kananmunilla vuoden päästä, ja sitten on villat tulee tuossa toukokuussa, ja hunaja on niinku 5 tonnia jo. Lehtisalat 17 tonnia. Ja kyllä. Kyllä me pärjätään. Jaha. Mistähän sitä aloittais? No varmaan metsästä tietenkin, mutta
Nyt pitäis vielä nähdä ne kannot. Tää lumi on vähän haaste. Tota noin. Tossa on ensimmäinen. Noin, sitten otetaan seuraava. Tossa jäi vielä yksi. Aha, sä et halunnut katsoa sitä kokonaan. Aika ärsyttävä, ettei meinaa nähdä näitä kantoja. No. Sitten viimeistään kun lumet sulaa, niin... Sitten viimeistään saadaan homma hoidettu. Mä näen ainakin vielä muutaman. Tossa on yksi. Tuolla on yksi. Toinen. Aika hyvin maastoutuu tänne lumen sekaan. Noin. Jäiköhän meillä tänne joku? Ei jäänyt. Otetaan tästä meidän hienosta leikkurista kuva. Tää on ihan hyvä. En mä usko, että meillä tänne jäi mitään. Ja sit jos tossa toi yksi, mutta... Jos jäi jotain, niin sitten hankkeudutaan eroon, kun lumet poissa. Noin. Ajellaan portti takaisin. Täältä tulee ihan hyvää määrää tätä tavaraa. Mutta tosiaan, hei, kiitoksia kaikille, jotka tulitte katsomaan mun toilailuja tänne. Ja muistakahan pistää kanavaa tilaukseen ja peukkua videolle ja saadaan sitten. Sillä lisää katsojia ja näkyvyyttä videoille ja niin edelleen. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on moro.